Vittu lohikäärme Turkku kiinni. Eli moi vaan kaikille, mä oon Sirpa tässä 2. Tänään me pelataan Hunger Gamesia, mun ensimmäinen osa, ja näitä lohikäärmeitä on täällä aivan liikaa, ja nää pitää ihan jumalatonta melkoa. Ärsyttävää. Alkaa. 3, 2, 1 nyt. Jumalauta mikrofoni, että sut siinä asennossa. Fuck around to the pussy. Kivimiekka, tai sitten ei. Onks mä vieläkin Stevie? Joo, miksi? Mä haluan vain tietää, miksi mä oon aina Stevie. Nyt ja ikuisesti. Tähän ei kuole, joten tää voi syödä. Ai! This fucking guy. Hyppäis just tohon kohtaan, johon kuolee. Ei se löytää sieltä ihan varmasti miekkaa, tulee listimään meidän. Ei tuli. Onki! Sillähän hyötyy paljon vai mitä? Paskaa. Niin, nyt miekka. Me voidaan mennä pitää tuota tyttöä pannuun. Okei, kuulosti vähän epäkohteelta nyt silleen vaan. Paska voisin nyt tarkistaa. Ja tästä tää sujuu. Toivotaan parasta, pelätään pahinta. Silloin ihan varmasti miekka, se vaan pelleilee. Ei mulla on mitään, kohta tähtää takataskusta timanttimiekan. En tykkäisi yhtään. Se on aika perseestä. Täällä on chestejä. Tai siis chestejä. Come on, en mä tällaista shaipataa. I need a sword. You understand? I need a sword. Okei. Se meni vähän yli. Nyt vähän saatan oteltiin, on vähän kovilla. Nyt kuka tuskin kuulee niitä, mutta pysy kaukana. Vähän onks sitä vielä. Sä et ainakaan just nähnyt mua. Mulla ei oo sulle muut kuin nahka. Itseasiassa mulla ei sulle mitään. Nyt sä voit varmaan niinku olla tappamatta mua. Miekka. Jumalauka. I don't wanna die. Missä on kaikki tavarat? Mä en oo löytänyt mitään. Joku tällaista hienoa tavaraa. Todella hienoa. Arkku. Se on luudetta. Jee, nahkakotta. Priisi tulee, nyt äkkiä mennään. Joku häksää. Aika varmasti itse asiassa haksaa, koska täällä on nyt 3 tyyppiä ilmeisesti, jotka sanoo sitä häkkeriksi, jos mä en kattonut väärin. Ei hyvä. Se merkkaa sitä, että tämän osan nimeksi tulee häkkärin voitto, koska mä en maha mitään häkkärille. Varmasti tiedätte. Kun tavallinen ihminen ei mahda millekään vitun kultalusikka persessä syntyneille, jotka häksää. Ärsyttää. Nyt löyttiin sen taas. No, jos se häkkäri tulee, niin bring it on. Muahan ei pistellä tosta noita. Kyllä mä tätä on sen verran pelannut. Kyllä mä osaan. Jee. Ja ei nahka kuin chainpöksyt. Ja laitan serverin IPn kuvaukseen, joka on Mindplex, jos joku ei sitä vielä tiennyt. Menen nyt eteenpäin, kiitos. Tuo priisi on kyllä niin lähellä jo, että se on moido. Run. Onko supputroppi tullut? Ei. Ihan kohta varmaan tulee. Joo. Tän epäileekin. Kivimiekka. Sitten tosta F3 auki. Kohan se tossa. Mikä se koordinaatti oli? 14. 39, hei. Joo, se on varmaan toi, mutta meidän pitääkö päästä sinne eteen. Vaikka se ei toimi, luotetaan siihen, että se on sama. Ai niin kuin eihän toi on mikään, kun toi on toi olen tyhjyys. Mistä mä voin tietää, mikä se näistä on, kun mä en edes näe yhtäkään pilkkoja. Auttais asiaa hieman.
Hei, nämä itse syö. Toi on varmaan se häker. Jos Hero sanoo, että sillä on häksit, niin se on aika varma sit jo. Voisin kysynyt, että kuka, mutta kun... Mä nyt sellaiseen herreakoida. Siellä se häkkeri odottaa sitä chestiä. Oh, please, onko 3 tiimiä, kun siinä oli Doki. Tapelkaa. Kyllä hyvä povaamaan, sanotaan niin. Voi helvetti, se veti mushroom show. Häkkerin kuolema. Hacker. En ole. Rekordoin. Voi akkumaan häkkeriksi, jumalauta homma. Hei, se ei luutanut tota arkua. Thank you. Toi tosta. Rautamiekka käteen. Tapoin ihan vitun hyvä kammosen jätkän, en osaisi odottaa kyllä yhtään. No se yksi jätkä kyllä lovasi sit vähän. Kuoliko sen? Ei. Ei. Nyt ei kirjoitus mene kello on 1 kyllä niin en päälle. Mä kuvaan tätä videota tosi myöhään. Mulla ei yksinkertaisesti ollut aikaa. Sä menet laavaan nyt. Jos sä kuulet, että mä povaan sua, niin miksi sä hakkaat ympärille? Se on tyhmä. Mä tosi pahoillani, että mä kiroilen. Mä luittelen mitään. No ei, tietenkään se ei osu. Yrität sä oikeesti niinku tappaa mua? Ups. Juu. Se meni sinne. Toi jätkä just ainakaan äsken näin. Kuku! Kuka voitti? Kuka on paras? Tässä oli mun ensimmäinen Hunger Games video. Toivottavasti kaikki tykkäs. Muistakaahan sitten painaa sitä tykkäysnappia. Jos ette pitänyt, painakaa dislike-nappia. Ja muistakaahan tilata kanavan. Mä oon Protesi SK2. Me nähdään joskus. Se on moi.